joka alkaa tänään lauantaina. Kokous kestää 3 päivää. Varsinaiset henkilövalinnat on tarkoitus tehdä huomenna sunnuntaina, mutta jo tänään kokous avataan kello 12 ja otamme pienen varaslähdön tässä D-Studion haastatteluohjelmassa ja toivotamme tervetulleeksi puolueen puheenjohtajan Antti Rinteen. Kiitoksia, kiitoksia. No niin, eli nyt on hyvä hetki summata sitten hiukan tätä sun puheenjohtajan kautta, eli tulit valituksi silloin 2014 puolueen johtoon, niin ja päivä aikaa nyt sitten puheenjohtajana käytännössä, niin kysytään nyt ensin näin, että onko mieli haikeana? Ei ole haikea, koska mä tiedän, että henkilö, joka valitaan puheenjohtajaksi, tulee ihan varmasti sitä linjaa jatkamaan, jota ollaan yhdessä rakennettu, ja hyvin tulee jatkamaan sitten. Tästä 6 vuodesta, niin tässä on oikeastaan nyt hyvä hetki vähän summata sitä, että mitä tässä on tapahtunut. Niin minkälaisia asioita sulle on itselle jäänyt ensinnäkin mieleen tästä ajasta, ja mitkä nostaisit ikään kuin suurimmiksi saavutuksiksi? Mun täytyy palata vuoteen 2013, kun alkoi tulla kyselyjä paljon siitä, että lähtisin puheenjohtajaehdokkaaksi, että pitäisi muuttaa SCPn suuntaan. Ja silloin mietin, että eikö joku muu olisi parempi henkilö tähän tehtävään. Ja sitten sai porukka vakuutettua, että mun pitää lähteä sitä suuntaan muuttamaan, että se on ainoa keino puheenjohtajakilpailun kautta sitä tehdä. Ja kyllä mä väitän, että tämän 6 vuoden aikana SCP on muuttanut suuntaansa, tullut lähemmäs tavallisten ihmisten arkea. Ja se, mitä on saatu tapahtumaan 2017 puoluekokouksen jälkeen, että palautettiin ohjelmatyöarvoon. SDP on aina menestynyt, kun ohjelmatyö on ollut hanskassa ja ollaan oltu yhteiskunnallisesti aloitteellisia. Sitä me ollaan nyt tehty, ja 2017 oppositiokaudella otettiin tämä keskustelu, poliittinen keskustelu täysin haltuun. Tultiin uudistuspuolueeksi uudelleen, ja sen myötä SDP on nyt tässä tilanteessa, että ollaan ensimmäisen kerran 16 vuoteen pääministeripuolena, ensimmäinen kerta 20 vuoteen eduskuntavaaleissa ykköspuolueen paikka. Niin, eli kovalla kädellä lähdettiin uudistamaan puoluetta, ja se työ varmasti jatkuu edelleen. Pääministeripaikka tuli, kuten sanoit, minkälaisena, sehän tuli pitkän vuosikausien taukon jälkeen, Paavo Lipposen jälkeen ei oltu pääministerin puolueesta oltu, niin kuinka suuri asia se oli sulle silloin henkilökohtaisesti? Se on ollut puolueelle ja minulle tietenkin itsellekin henkilökohtaisesti iso asia, koska vain ja ainoastaan pääministeripuolueen lähtökohdista pystyy vaikuttamaan suomalaiseen yhteiskuntaan mahdollisimman paljon omista arvopohjasta lähtien ja rakentamaan suomalaisen yhteiskuntaa niiden arvojen pohjalta, jotka sosiaalidemokraattisella kansanliikkeellä on. Mainitsit tämän ohjelmatyön tuossa aikaisemmassa puheenvuorossasi jo, niin minkälaista kehitystä olet puolueessa vuosien aikana nähnyt ja missä olisi vielä sitten petrattavaa? Mun mielestä meillä oli aika pitkäänkin itse asiassa tämä ohjelmatyö vähän semmoinen heikossa hapessa, voisi sanoa näin. Ja nyt kun sitten 2017 erityisen paljon sitä lähdettiin viemään eteenpäin, niin se on tuonut uusia ihmisiä mukaan ohjelmatyöhön. Yli 500 ihmistä kaiken kaikkiaan on osallistunut meidän ohjelmatyöhön, ja mä uskon, että nyt Sannan kaudella tätä vaan viedään eteenpäin vahvemmin. Ei pääministeripuolen asema mahdollista sitä, että yhteiskunnan edistyksen liike lopettaa ohjelmatyönsä. Minkälaisia haasteita näet siinä nimenomaan, että koska SDP on nyt hallituspuolue ja pääministeripuolue, niin miten sitä ohjelmatyötä pystytään tässä asemassa jatkamaan? Sosiaalidemokraattien liike on rakentanut yhteiskuntaa, suomalaista hyvinvointivaltiota, paasiolaista hyvinvointivaltiota todella vahvasti näiden vuosikymmenten aikana, erityisesti sotien jälkeen, ja täytyy sanoa, että tässä työssä välillä pääministeripuolueena, välillä oppositiokäsin, molemmat on paikkoja, joista pystyy vaikuttamaan ja pitää pystyä vaikuttamaan. Millainen merkitys mielestäsi tällaisilla kauaskantoisemmilla ohjelmilla ja papereilla on? No, ajassa, jossa koronakin on osoittanut, että kaikenlaista tapahtuu tosi nopeasti ja tulevaisuuden ennustaminen on vaikeaa. Ja mun mielestä peruspilarit pitää yhteiskunnan kehittämiselle olla, ja tämän koronakriisin aikanakin me ollaan selkeästi huomattu, että se malli, mitä me ollaan täällä Pohjoismaissa ja erityisesti Suomessa yhteiskunnan rakennuspuiksi rakennettu hyvinvointivaltiota, jossa pidetään kaikki mukana ja autetaan heikommassa asemassa olevia ihmisiä, huolehditaan siitä, että sivistys koskettaa kaikkia, niin se on ollut se malli, jolla on pärjätty myöskin näissä kriisitilanteissa, ja sitä pitää vahvistaa, sitä pitää kehittää. Pääministeripuolueen lähtökohdista se on
paras mahdollinen paikka viedä asioita eteenpäin, riippumatta tilanteesta. Eli millaisilla askelmerkeillä tätä ohjelmatyötä jatketaan tästä eteenpäin? No, se on tulevan puolenjohdon tehtävä lähteä viemään eteenpäin. Mun nähdäkseni on tärkeää, että vastataan tässä ajassa oleviin isoihin kysymyksiin, kuten ilmastonmuutoksen torjuntaan, kuten työllisyysasteen nostamiseen suomalaisessa yhteiskunnassa, kuten siihen, että miten maailmassa oikeudenmukaisuus saadaan nykyistä paremmin toteutumaan. On aivan väärin tämä, mitä on tapahtunut muun muassa omaisuuden jaossa ympäri maapalloa näiden vuosikymmenten aikana. Sen verran ajankohtaista asiaa tästä lähestyvästä alkavasta politiikan syksystäkin, niin tässähän tosiaan tämä koronatilannekin on alkanut taas uudelleen kesän tämmöisen pienen suvantovaiheen jälkeen elämään ja juuri sattumoisin budjettiriihen alla, niin minkälaisia odotuksia ja paineita näet, että tämä tilanne luo ikään kuin tähän riiheen? No, minun mielestä tässä ollaan, jos ajattelee hallituspuolueita, niin aika yhtenäisinä. Et lähtökohta on se, että nyt tässä tilanteessa, kun kriisi on päällä, hoidetaan tämä kriisi kuntoon, kriisin seurauksia kuntoon. Huolehditaan siitä, että elvytetään, jotta mahdollisimman nopeasti talous pääsee liikkeelle uudelleen. Nythän oli hyvä tieto se, että ainakaan tässä ensimmäisessä vaiheessa tämä koronakriisi ei olekaan meidän taloutta sukelluttanut niin vahvasti kuin pelättiin ja epäiltiin aiemmin. Mutta ei se sitä poista, että se 3%, reilun 3% leikkaus PKT on iso asia. Ja meidän täytyy vahvistaa taloutta elvyttämällä. Siitä ollaan näköjään aika hyvin yksimielisiä kaikkialla oikeastaan yhteiskunnassa. Sitten sen jälkeen tulee vaihe, jossa pitää lähteä rakentamaan vahvaa työllisyyttä tulevaisuuteen. Ei tämä meidän työllisyysasteen nostamistavoite mihinkään ole poistunut, päinvastoin, että me tarvitaan satoja tuhansia työpaikkoja 2040-luvulle tultaessa, jotta hyvinvointivaltion rahoituspohja voidaan turvata. Ja se on äärimmäisen tärkeää ihan sen tavallisen suomalaisen kannalta, että terveyspalvelut, pelaajat, lapset pääsee kouluun tai päivähoitoon. Mitkä on SDP:n tavoitteita riihessä? No, mitä nostaisit esiin? No kyllä meille on tärkeää, että tämä toisen asteen maksuttomuus, oppivelvollisuus viedään nyt eteenpäin, että se on aivan keskeisiä työllisyysasteen nostamiskeinoja pitkälle tulevaisuuteen. Tällä hetkellä 41% niistä ihmistä, jotka on peruskoulun suorittaneet, ovat työssä ja loput ovat työelämän ulkopuolella, eivät opiskele. Toisen asteen suorittaneet, siis lukio tai ammatillinen oppilaitos, siellä on työllisyysaste 75%. Se on siis merkittävä työllisyystekijä pitkälle tulevaisuuteen. Tämän vastustajathan väittää, että tämä tulee kalliiksi yhteiskunnalle tämän uudistuksen tekeminen, mutta nämä samat vastustajat silloin, kun peruskoulua rakennettiin, niin olivat vastustamassa samat yhteiskuntapiirit, ja niissä piireissä näyttää tämmöinen korkealentoinen elitismi olevan, että annetaan sellaisten ihmisten, joilla on varaa oppia. Se ei kuulu sosiaalidemokraattien tavoitteisiin. Me haluamme, että jokainen suomalainen nuori, jokainen suomalainen ihminen saa sellaisen koulutuksen, että sillä pärjää elämässään. Ja nyt se näyttää, että toinen aste on ehdottomasti se minimikoulutus, mitä pitää tulevien sukupolvilta edellyttää. Työllisyydestä vielä sen verran sanoit aiemmin tuossa viikolla eduskuntaryhmän kokouksessa, että kaikkia keinoja pitäisi avoimesti tarkastella. Mitä tarkoitsit sillä? Tarkoittaa sitä, että kun esille nostetaan keinoja, joilla saattaa olla työllisyysvaikutuksia, niitä pitää arvioida, mutta ei pelkästään sen työllisyyden näkökulmasta, vaan muidenkin yhteiskunnallisten vaikutusten näkökulmasta. Jos ne johtaa epäoikeudenmukaisuuteen, sortamiseen, niin silloin ei pidä semmoisia keinoja ottaa käyttöön. Viittasit myös puheessasi eduskuntaryhmälle Rafael Paasion vanhaan tällaiseen ajatukseen, että jos ei oikein hankalassa tilanteessa tiedä, miten kuuluisi toimia, niin asetu aina heikomman puolelle. Onko tämä sellainen ikään kuin kiteytymä tietyllä tavalla siitä poliittisesta eetoksesta, joka sulla on ollut ja SDP:llä pitäisi edelleen tulevaisuudessa olla? Kyllä, sen voi sanoa, että olen tämän omaksunut aika vahvasti tämän ajatuksen, että minusta siihen kiteytyy hyvin vahvasti suomalaisen hyvinvointivaltion perusta. Ja voikin sanoa näin, että Paasiot, Rafael ja Pertti Paasio, Pepe, ovat molemmat olleet rakentamassa hyvinvointivaltiota tämän eetoksen pohjalta. Ja mä sanoisin näin, että meillä on paasiolainen hyvinvointivaltio Suomessa. Sitten vielä sen verran, kun tässä on tämä SDP:llä ei ole ainoa puoluekokous, eli muillakin isolla puolueilla on kokouksia, niin, ja esimerkiksi keskustassa käydään oikein puheenjohtajavaalikin, niin näetkö tässä jotakin ikään kuin haasteita mahdollisen hallitusyhteistyön näkökulmasta? Tai demokratian kannalta on tärkeää, että
aina silloin tällöin arvioidaan puolueenjohto, poliittiset linjat ja puoluekokous on niitä paikkoja, joissa puolueessa se tehdään, että ei mulla se enempää sanottavaa. Loppuun kysyn vielä sellaista, on pakko kysyä, koska nyt tämä puheenjohtajakausi on päättymässä. Toimit siis eduskunnan varapuhemiehenä tietysti edelleen, mutta oletko jo päättänyt, minkälainen sun oma poliittinen tulevaisuus tulee olemaan? Oletko ehdolla eduskuntavaaleissa 2023? Oletko miettinyt asiaa? En ole miettinyt, että mä elän tässä ajassa ja nyt hoidetaan tämä puheenjohtajapesti puolueessa loppuun asti kunnialla ja sitten sen jälkeen hoidetaan kansanedustajan tehtävää, eduskunnan ensimmäisen varapuhemiehen tehtävää ja kuntavaaleihin on luvannut jo omalle puolueen porukalle tuolla Mäntsälässä, että lähden ehdokkaaksi. No niin, eli siitä sitten ainakin eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Ja sitten seuraava haastateltava pöydän ääreen. Eli seuraava vieras ohjelmassa on STP:n poliittisen valmistelun päällikkö Joona Räsänen. Tervetuloa. No, kiitoksia oikein paljon ja mikäs tässä lauantaipäivää puoluekokouksessa viettää tässä Demokraatti Cornerissa, että on oikein hyvä, kyllä, hyvä aloitus kyllä. Tälle kokoukselle. Kyllä, kyllä. Nyt ollaan itse asiassa kaikkiaan muistaakseni kuudes kokous, joka puoluekokous, joka SCP on Tampereella ja toinen tällä vuosituhannella. Kyllä, ja 46. kokonaisuudessaan, että niin näitä kertyy, että itse on tullut aikoinaan mukaan ensimmäistä kertaa puoluekokousedustajana vuoden 2008 kokoukseen Hämeenlinnaan, joka oli silloin muistaakseni 40. kokous. Hyvin muistan itsekin. Että nyt vähän sitten eri roolissa. Kyllä, kyllä. Niin tosiaan, että tämä on nyt aika poikkeuksellinen, vaikka kaikenlaisia puoluekokouksia on hyvin monenlaisissa oloissa pidetty, niin nyt ensimmäistä kertaa juuri tällaisissa. Kerrotko vähän tästä, niin kuin, tästä järjestelypuolesta, eli kokoushan alun perin piti pitää kesäkuussa, se siirrettiin koronan vuoksi ja nyt se saatiin pidettyä, mutta täällä on kaikenlaista tällaista jännää järjestelyä. No kyllä, että ehkä vähiten poikkeavaa on se, että tässä vaan nyt ajankohta siirtyy, että se oli ehkä se helpoin asia, että todella sitten akuutin tilanne, kun keväällä löi päälle, niin silloin alettiin pohtimaan, että millä tavalla me puoluekokouksen ja ihmisten turvallisuudesta parhaiten huolehditaan, ja ensin päädyttiin siihen, että siirretään kokous kesäkuulta tähän elokuulle. Sitten alettiin pohtimaan, että milläs näitä fyysisiä kontakteja täällä kokouspaikalla vähennetään. Siitä tuli sitten se, että meillä on puoluekokous väki jaettu kahteen porukkaan, jotka eivät viikonlopun aikana käytännössä kohtaa toisiaan täällä kokouspaikalla millään tavalla. Et sitten totta kai se, mitä tapahtuu kokouspaikan ulkopuolella, niin se on jokaisen aikuisen ihmisen oma asia. Tämä sama jako koskee myös valiokuntia, eli valiokunnissa aina toinen porukka on läsnä ja toinen porukka on etäyhteyksien avulla. Käytetään maskeja täällä, pidetään turvavälejä, käsidesiä löytyy. Et kyllä nyt kaikki se, mitä on niinku voitu tehdä, niin on tehty sen vuoksi, että pystytään turvallisesti kokous pitämään. Ja totta kai siinä on myös se valitettava puoli, että eihän tässä samanlaista ehkä semmoista puoluekokouksen hurmoksellisuutta ole, missä käydään toisia tai vanhoja tuttuja tapaamassa ja halailemassa. Ja totta kai tämä näkyy myös siinä, että täällä kokouspaikallahan on paljon vähemmän väkeä kuin yleensä puoluekokouksissa. Täällä on vaan kokousedustajat, sitten välttämätön muu sääntömääräiset henkilöt, kokouksen henkilökuntaa, median edustajia, ja se on siinä. Että yleensähän on ollut niin, että jäsenistö on päässyt hyvin laajasti tänne ja nyt valitettavasti eivät pääse. Mites tuolla salissa, miten tämä esimerkiksi äänestäminen sujuu täällä? No äänestykseen on sitten otettu nykyteknologia avuksi, että meillähän on niin sanottu kapula-äänestys, eli taululle tulee sitten kaksi äänestysvaihtoehtoa ja siitä kokousedustajat molemmissa saleissa äänestävät kapulan kautta ja sitten saadaan siitä reaaliaikaisesti tulos saatua, että ei tarvitse enää noita lippulapuja alkaa siellä heiluttelemaan. Tästä varsinaisesta asiapuolesta, niin kerrotko vähän, että täällähän on tarkoitus hyväksyä poliittinen ohjelma ja periaatejulistus muun muassa, niin kerrotko vähän, mistä näissä papereissa, joo, dokumenteissa on kyse? Ja oikeastaan tässähän jo puolueen puheenjohtaja Antti Rinnehän vähän avasikin tätä, että silloin vuoden 2017 puoluekokouksen jälkeen SDP:ssä lähdettiin hyvin vahvasti tätä ohjelmatyötä uudistamaan ja sitä on tehty tämän Suomi 2030 brändin alla. Ja aloitan tästä sen takia, että se kuvastaa tätä meidän aikaperspektiiviä, että sosiaalidemokraattinen puolue on tätä omaa tavoiteohjelmaansa, joksi nyt poliittista ohjelmaa voi kutsua, niin nimenomaan mitoittanut sillä tavalla, että
kun katsotaan enemmänkin tuonne niin kuin 20-30 ja siitä eteenpäin, eikä niinkään aina tuohon varpaisin, että mitä huomenna pitäisi olla tekemässä. Ja se on toisaalta auttanut sitten siinä, että totta kai se vapauttaa hieman liikkumatilaa, että voidaan pohdiskella vähän muistakin asioista kuin niitä, mitä nyt sitten vaikkapa valtiontalouden kehykset rajaa nyt sitten tässä hetkessä tai joku muu tilanne, vaikkapa tämmöinen koronatilanne tai näin. Et enemmän vähän pidemmän aikavälin visiota. Ja tämä periaatejulistushan on sitten enemmän se puolueen tietyllä tavalla perusajattelun niin kuin kivijalka. Eikä mistä se sosiaalidemokraattinen ajattelu kumpuaa, mitä se tarkoittaa tämän päivän maailmassa ja näin. Ja se on niin kuin periaatejulistus ja siihen päälle sitten tulee tämä poliittinen ohjelma, joka mitoittaa nimenomaan ne tavoitteet sitten pidemmälle tulevaisuuteen. Ketkä näitä papereita on ollut tekemässä ja miten se työ niin kuin käytännössä sujui? Tässä on ollut sen 2017 jälkeen, kun uudistettiin myös puolueen työryhmän rakenne, ja sehän tarkoitti sitä, että oli ihan avoin haku kaikille puolueen jäsenille ja aktiiveille työryhmiin, että mikä heitä itseään kiinnostaa. Sen jälkeen kasattiin siitä noin 30 eri työryhmää, ja tosiaan niissä sitten tämän 3 vuoden aikana 450-500 aktiivia on niissä työskennellyt, ja sitä kautta tämä on ollut aikamoinen myös joukkoistamisen operaatio, millä nämä materiaalit on tehty, ja uskaltaisin väittää, että tässä on tehty ihan niin kuin Suomen ennätys kyllä tämän niin kuin osallistamisen muodossa, että tavallaan millään puolueella ei näin laajaa osallistavaa ohjelmatyöprosessia ole, ja sehän mikä myös sitten on kuulunut hyvin vahvasti tähän meidän työhön, että ymmärrämme sen, että ihan kaikki viisaus ei asu tässä sosiaalidemokraattisessa liikkeessä, ja sen takia näitä kaikkia ohjelmakokonaisuuksiakin on hyvin vahvasti käyty sit eri alojen asiantuntijoiden kanssa läpi, jotta saadaan vähän muutakin mielipidettä kuin sitten aina niin kuin punaista silmälasia läpi tulevaa. Onko sulla jotain veikkauksia, että mistä saattaisi kuitenkin syntyä keskustelua täällä vielä itse kokouspaikalla liittyen? No varmasti ainahan sanotaan, että piru asuu yksityiskohdissa, ja varmasti jokainen kokousedustaja, kun on tarkkaan näitä papereita lukenut, niin sieltä löytyy lauseita tai kappaleita, joihin haluaa ehkä joitakin täsmennyksiä, mutta veikkaisinpa, että tämä niin kuin iso kuva näissä ohjelmissa niin pysyy aika lailla muuttumattomana, ja koska sehän lähtee siitä, että millä tavalla me kykenemme mitoittamaan meidän tulevaisuutemme siten, että se vastaa näitä kestävän kehityksen vaatimuksia niin sosiaalisesti, taloudellisesti kuin ekologisestikin kestävästi. Ja siinä on tehty niin kuin valtava työ, ja kun moni on kysynyt, että mikä on tämmöinen niin kuin johtoajatus ollut tälle ohjelmatyötä, niin on sitten vähän ehkä kieliposkella sanonut, että on tämmöinen vanha suomalainen sanonta, että pitää olla jotain uutta, jotain vanhaa, jotain lainattua ja sitten ehkä meidän tapauksessa jotain punaista, ja niin siitä tulee aika hyvä kokonaisuus. No noista aloitteista vielä, niitähän on tehty tälle puoluekokoukselle melkein 250. Joo, 249, jos ihan tarkkoja ollaan. Ja sinä kun olet vanha Demarinuorten puheenjohtaja, niin vanha järjestösi on tehnyt niitä esimerkiksi 17, niin ja siellähän on laidasta laitaan, että tietyt aloitteet tuntuu toistuvan puoluekokouksesta toiseen, muun muassa puolueen nimen muuttaminen ja tällaista, ja sitten on tietysti turkistarhausta, eutanasia, kaikenlaista. Onko sinulle itselle syntynyt jotain kuvaa tavallaan aloitteiden perusteella, että mihin suuntaan puoluetta halutaan ikään kuin viedä? No ei ehkä suoranaisesti aloitteiden pohjalta, ei sellaista jakoa on vaikea tehdä, koska kun näitä on pitkään nyt sitten, kun on tästä valmistelusta vastannut, niin on tarkastellut myös edellisten puoluekokouksen aloitejakaumaa, niin se on aika lailla muuttumaton puoluekokouksesta puoluekokoukseen. Eniten tulee aina tänne sosiaali- ja terveystoimen sektorille kuuluvia asioita, sen jälkeen sitten tullaan tänne työelämään ja taloudellisiin asioihin. Ja sitten aina sokerina pohjalla on nämä niin kutsutut järjestötoiminta-aloitteet, jossa sitten vaaditaan, on se sitten puolueen nimen muuttamista tai sukupuolineutraaleita vessoja puoluetoimistolle tai mitä ikinä nyt sitten keksitäänkään. Aika lailla nämä on aika muuttumattomia. Sitten siellä on nämä kestosuosikit, johon jo viittasit, että ehkä enemmänkin mun mielestä jäsenistö on siinä mielessä ihan ymmärtänyt sen, että kun tässä tavoite on ollut siinä, että tämä poliittinen ohjelma on nyt enemmän sitten se asiakirja, joka sitä suuntaa viitottaa, ja näillä aloitteilla ehkä sitten korkeintaan sitä täydennetään, ja niiden painoarvoa ehkä edellisiin puoluekokouksiin verrattuna pyritään hieman niin kuin laskemaan, koska niissä ollaan aika sitten yksityiskohtaisissa asioissa, ja kun yleisesti sitten ajatellaan, että olisi järkevämpää, että puoluekokous määrittää sen sosiaalidemokraattisen politiikan raamin, jonka sisällä sitten puoluejohto parhaan kykynsä mukaan toimii.
Loppuun vielä kuitenkin aloitteesta sen verran semmoinen, että joitakin sääntömuutoksia ilmeisesti on kuitenkin menossa läpi. Niin mitä kyllä, eli ehkä nyt keskeisimmät niin on tämä jo oikeastaan sieltä vuoden 2008 puoluekokouksen ajoista lähtenyt keskustelu tästä jäsenäänestyksestä liittyen puolueen puheenjohtajan valintaan. Sehän on menossa nyt säännöissä eteenpäin, eli mikäli tulevaisuudessa on sitten enemmän ehdokkaita kuin yksi, niin järjestetään neuvoa-antava jäsenäänestys. Ja toinen ehkä se suurempi muutos siellä tulee siihen, että tulevaisuudessa niin henkilö pystyy liittymään puolueen henkilöjäseneksi myös piirijärjestöön suoraan. Eli nythän järjestörakenne menee niin, että jokainen meistä puolueen jäsenistä on jäsen jossain puolueosastossa. Kyllä. Ja tulevaisuudessa sitten on myös mahdollista olla piirijärjestössä henkilöjäsenenä. Ja tällä nyt toivon mukaan sitten liikutaan siihen suuntaan, että hieman sitä kynnystä puolueeksi liittymiseen niin madalletaan. Hyvä. Kiitoksia paljon, Joona Räsänen. Ei, kiitoksia oikein paljon ja kaikille oikein hyvää puoluekokous viikonloppua. Ja eiköhän täällä kaikennäköisiä uutisia keksitä tänä viikonloppuna, mitä voidaan sitten uutista. Ja kiitoksia. Sen verran omasta puolestani vielä loppuun, että tosiaan D-Studio palaa taas huomenna noin kello 12 samaan tilaan. Ja silloin on haastateltava ainakin pääministeri ja SDPn tuleva puheenjohtaja Sanna Marin. Kiitoksia ja hei. Tainnut katsoa kyllä yhtään kameraa.